Miksi minulla on pallo jalassa? Kailla ei ole, eikä Rebekallakaan. Ei ainakaan näy. Entä jos katson rosvoista? Ei mitään. Ehkä ei olisi pitänyt sanoa sitä hänen äidistään. Pako? Ei. Tässä kirjassa ei ole mitään tähän tilanteeseen. Se on hyödytön. Me tarvitsemme apua nyt heti. Mä haluaisin sinulle tehdä jotain. Hetkinen, pomotäti. Mistä lähtee neiti? Minulla on lentolupa, sinulla ei. Kuuntele minua. Baloo, olemme loukussa, ei toivoa. Ei oikein kuulu. Kuuntele, Baloo. Myönnän, että vaikka olen pomosi, en silti voi korvata sinua. Se kirja sai minut pulaan. Ei olisi pitänyt kuunnella sitä. Olisi pitänyt kuunnella sinua. Well, sillä lailla, Becky. Auta mielelläni, kunhan vain kuuntelet. Voi, mitä vaan, mitä tahansa. Hyvä. Anna kirja. Mut Hienoa. Annapa sopu syödylliseen käyttöön. Kai, selvä. Kinkka 3. Herra Valtio, kentänauhus on auki. Jaa. Hyvä kirja, kunnon matka seuraa unten maille. Shh, yritetään nipahtaa vanhan karnan ohitse, joten näyttäkää piraattisilta. No, mitä loistavaa te oikein löysitte jäävuoresta? Emme löytäneet mitään jäävuoresta, Kapu. Paitsi jäätä. Jäätä! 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 Ja vähän lunta. Oh. 1000 tonnia jäätä! Miksi kuka haluaisi 1000 tonnia jäätä? Ehkä. Mutta millä pilillä sitä imetään? Kysy vangiltani. Ei. Keitän heidät öljyssä ensin. Öljyssä ja ehkä suolassa. Sitten minä kysyn. Una momentti. Eivät ole rosvoja. Nuo ovat vankeja. Kaasa pohjaan! En voi uskoa, että he silppusivat sen. Prissi ei ikinä. Hetkinen. Mikä tämä punainen nappi on? Se on auki-nappi pommiluukkuihin. Kiitos. Hän avasi pommiluukut. Ehdoton kohtelias. Nostaa! No niin, sisään kaikki ja pitäkää kiinni. Suotikaa laivan perään. Miten niin moottorit ovat vielä täysillä? Tämä on ihanaa. Moottorit käyntiin, Baloo! Käynnistä moottorit! Jalkakorunia ei ole rakoon. En voi lentää. Minä voin. Sinä? Jos kerrot miten, minä kuuntelen. Lyötkö nyt tuolin, kultapieni? Katsotaanpa. Mikä näistä on starttinappi? Aivan kulta. Varovasti moottorilla ja työnnä ohjainta. Jarrut! Bingo! Suoraa kolikolle, kultaseni! Juhuu! Teit sen, neiti Kankimäki! Sinä teit! Pakko myöntää, lady. Se oli harvinaisen nätti lasku. Ihanko totta? Poikakunalan oppia pianhan. Ketä minä puijaan? Sinä olet pilotti. Minusta on ollut vain harmia, kun en kuunnellut. Parasta esittää anteeksi pyynnöt prinssille ja antaa 50 000 rahaa takaisin. Hei Rebekka, tässä. Ehkä paluumatkalla Kelponniemeen voin antaa sinulle lentotunteja tai jotain. Neiti Kankkimäki, aloo! Olen niin pahoillani jäävuorestani, prinssi. Tämä lumi, Sehän olla mahtavaa! se on.
Jes. Minä halusin parviljat hakata jäästä laskettelun rinne. Mutta tämä on paljon parempi. Lumimyrsky. No luki. Laskettelu. Rinne! Taisimme sittenkin saada lastemme perille. No kaikkea kansaa. Tietysti sinulla ei ole lentolupaa vielä viikkoon, Balu. Minun on lennettävä lennot sen aikaa. Olet hullu, anna lakki takaisin. Hei, kukas meidät sitten kotiin lentää? Kai lentää! Saanhan! Ei! Sinä et edes koske Ilmariin. Sen ihan hyvin lupaan kuunnella sinua. Minä en saa lentää!